ollaan autossa matkalla kotiin. Tampereella ollaan ihan kohta. Miten meni matka? Meni hirmu hyvin. Nukuin suurimman osan ajasta ja olimme 50 minuuttia etuajassa myöskin. Sitten luin sanomalehteä. Ei vaan koko matka. Ai, maanantailta tai lentokone. Hyvin meni koko matka. Lukuun ottamatta jokapäiväisiä, paitsi ensimmäisiä jalkakipuja, niin muuten oli aivan mahtavaa. Niin tuli jalkoihin vähän rakkuloja. Joo, molemmissa jaloissa on rakkulat. Mutta ei se mitään. Kävelitkö liikaa? En kävellyt liikaa. Jalat vaan ei ollut kivoja mulle tänään. No. Tykkäsitkö Edinburghista? Joo, oli se kiva käydä toisen kerran. Ja sitten nyt kävi paljon. Viimeksi me ei käyty missään, me vaan käveltiin ympäriinsä, niin nyt käytiin kaikissa museoissa ja paikoissa, niin sitten se oli kiva. Missä? Kerro vähän. Käytiin linnassa, korkealla, se oli kivaa. Linna. Ja siellä oli vankiturmia ja kaikkea. Hyvät näkymät. Mä luulin, että sä osaat tän tien. Ja mitä muuta tehtiin? Käytiin Museum of Childhood. Siellä oli hirveästi nukkeja ja leluja ja kaikkea kivaa ja pienoismalleja, mitä pojat oli rakennellut joskus monta kymmentä vuotta sitten. Ja kaikkea. Sitten käytiin syömässä ja sitten käytiin eläintarhassa. Siellä oli tiikereitä ja virtahepoja. Ei sitä ei nähty. Mutta sitten nähtiin sarvikuonoja. Ei, pygmihippoa ei nähty, se en tiedä miksi. Mikä on sarvikuonon englanninkielinen nimi? Rhino. Onko Rhinoceros? Ja, nähtiin 2 rainoa. Ne kylpi ja sitten ne toraili toisiaan sillä isolla, mikä niillä on siinä nenän päässä. Sarvella. Se on sarvikuoneja, niin mikä niillä on nenän päässä? Niin jo. Voi olla sarvi. Sitten siellä oli hirveästi opinoita, eri lajia opinoita. Sitten oli näin pieni opino. Onko pieni? Seppä ja korvanen, ui. Sitten oli zeebroja, leijonia, tiikereitä. Tikruu. Ne oli hirmu hienoja. Sitten tommosia ihme gasellityyppejä. Tai semmosia jänniä. Mitäs muuta? Sitten se Skotlantin museo. Museum of Scotlandissa oltiin melkein koko eka päivä. Siellä oli hirmu paljon kaikkea. Ihan tosi monen vuoden vanhaisia luita ja kaikkea. Siellä oli hevosen luurakkoja. Sitten oli semmosia nykyaikaisia koneita ja kaivoja ja ompelukoneita ja semmosia kaikkea vanhoja hommelijoita. Se oli hirmu mielenkiintoinen. Monen 1000 vuoden ajalta? Ainakin 5. Nyt ei tiedä yhtään mitä sanoa. Okei, lopetusstatementti. Se oli hyvä reissu Edinburghissa. En mene enää toisten, mutta se oli nyt koluttu loppuun asti. Oli kivaa. Kiitos kaikille osallistujille. Kevin ei tykkää puhusta. Sorry, Kevin. Will not have